tässä taas. No, nähtävästi tuolla nyt kärähti vuorosta Iranin öljytankkeri vähän kärähti tällä kertaa Punaisen meren puolella. No, siinä, että se oli kai vähän niinku selaamassa kai tuonne Suetsin kanavan suuntaan tai palaamassa, sit en ole ihan varma mihin suuntaan. Mut kumminkin siellä sitten kärähti ja sitten Iranin media sanoi, että muka olisi osunut kaksi ohjusta. Myöhemmin tämä yhtiö kumminkin kiisti sen ja että olisi ollut ohjuksista kysettä ja muita. Että, eli tässä on hemmetimoista spekulaatiota tässä ja kukaan ei oikein nyt tiedä, mitä hemmettiin tapahtuu. Varmaan oli vaan, että taas tankkeri kärähti, miehistö on kumminkin kunnossa ja kai evakuoitiin ja muita. Ja öljyvuotoka ei ole niin paha. Eli se oli sellainen vähän kärryys, mutta tuohon mukaan tankkerin niin kuin kerrostettu se ja siinä on lohkoja, niin ei lähtenyt öljy vuotakaan pahasti eikä tankkerin räjähtänyt ilmaan, se olisi ollut jo vähän enemmän uutinen siinä vaiheessa. Eli tässä on vähän mielenkiintoinen tilanne siinä, että tilanne on hallinnassa ja muita ja niin poispäin, tankkeri kai hinataan, viedään jonnekin turvalliseen, että voidaan vahingot tarkastaa ja muu poispäin ja niin poispäin. Eli vähän mielenkiintoinen tilanne. Ja huomatkaa, öljymarkkinat ei niin merkittävästi reagoinut. Ja oli siinä tietysti varmuusvarastoja, niin Saudi-Arabian öljyjalostamoistakin puolet lensi ilmaa ja ainakin hetkeksi sitten korjattiin ja homma on tasaantunut. Ja en ole varma, että onnistuuko se temppu uudestaan. Mutta nähtävästi tässä on niin kuin, mä en yhtään tiedä, olisi tämä jonkinlainen Saudi-Arabian vuorosta varoitus, että niin, mekin voidaan tehdä tällaista, että käräytellään näitä öljytankkereita ja muuta. Me annettiin tällainen varoitus vain yhden muodossa. Vai yrittikö Iran itse jonkun väärän lipun operaatiot, että hei, toi räjähti, meidän kimppuun hyökätään, blä blä blä, niin poispäin. Vai oliko tässä jotain muuta? Eli joku muu tekijä, joka teki tämän, tai niin poispäin. Eli hemmetimoinen sotku, niin kuin sanoin, ehkä selviää vasta vuosien päästä, mitä hemmettiä on tapahtunut. Mutta öljytankkeri kärähti, ja kaikki vähän huuteli toisilleen, mutta sitten homma tasautui. Että tässä on aika mielenkiintoista oikeasti. Aiemmin jotenkin kuvittelin, jos öljytankkereita ja muita öljyjalostamoita ja muita lentäisi ilmaa, että tässä on sota, tai öljyhinta olisi huipussa, tai taloudellinen lama tulisi. Nyt se niin kuin tuntuu, se niin kuin otsikko uutisissa. Tällainen tapahtuu ja kaikki jatkuu normaalisti. Eli mä aloin pohtia, että onko vakuutusyhtiö tai, no vakuutusmaksut varmaan nousee, jos Iran enää niitä saa. Eli tässä on vähän niin kuin nousua, mutta merkittävästi maailmantalous ei ota niin kuin sitä. Koska on nähtävästi, ne on kattonut, että Saudi-Arabia ja Iran, ne kumpikin haluaa hallita toista, mutta ne ei halua kumpikaan isompaa konfliktia, koska se aiheuttaa sellaisen sotkun, että ne molemmat kärsisivät siitä. Luultavasti, no Iran luultavasti tuhottaisi aika pitkälle, siellä luultavasti alkaisi sisällissota, jos ne tuhoaa vallankumouskaartia ja muita, se on se, joka pitää Iranin armeijaa ja kansaa kurissa ja muissa vasta, jos se heikkenee merkittävästi, ennen johtajia kuolee sodassa, niin kansa voi lähteä kapinaan. Mutta sama pätee Saudi-Arabian suuntaan. Siellä, jos sielläkin niin kun se yrittää muuttaa sellaisiksi diktaattoriksi se uusi kruununprinssi tai muita vastaavaa ja sitäkään ei niin pidetä, niin, että onko sillä sisäinen valtataistelu, kun on valtaistuinpeli ja niin poispäin, jos halutaan. Ja siellä on sitten kansakin on vähän levotonta ja mainittiko, että islamistit ja muita, että siellä tulisi hemmetinmoinen sisällissota sielläkin, jos nykyinen valta kaatuu tai yksinkertaisesti kaatuu sen takia, kun valuutta lähtee, kun niillä ei ole rahaa. Kumpikin on vähän sen tilanteessa, niillä on rahasta, alkaa tulla vähän tiukkaa öljyä, ainoa elämänlanka, mikä niillä on ja kumpikin osapuoli meinaa vähän räjäytellä ja koittaa kiristää sillä toisella. Kysymys on sitä, että kumpi nyt tässä kestää tässä pudotuspelissä pidempään ja maailmahan yrittää päästä öljystä eroon. Henkilökohtaisesti nyt en kannata niitä uuden tyylisiä ydinvoimalta. Mainittako, että Bill Gateskin on kannattanut näitä uuden tyylisiä ydinvoimalta, oliko se TerraPower-niminen juttu, en ehkä juttua myöhemmin. Eli tällaista, että se aikoo pienydinvoimaloita ja uuden tyylisiä ydinvoimaloita. Silloin energiatarve päästäisi vähän eroon näistä fossiilisista entistä enemmän ja torjuttaisiin ilmastonmuutosta, jos se on niin tärkeä. Torjua. Ja varmaan osasta onkin. Mutta siis öljytankkereita kärähtelee, ei mitään vakavempaa vahinkoja tule, se hidastuu ja muita. Kukaan ei halua nähtävästi viedä sitä täyteen kahakkaan, niin kuin sanoin. Joten ne kumpikin niin kuin tuikkii vaan toisia vähän enemmän ja vähemmän. Mutta missä määrin se onnistuu, en tiedä uskaltaako enää sellaista toista Saudien öljytuotantopaloa tehdä, tai tapahtuuko Iranissa vastaava tai jollain muulla Persianlahden tuotantoalueella. Voi olla vähän vaikeampi selittää sitä. Nyt ne varmaan kaikki vahtii entistä tarkemmin niitä torjunta, että torjunta-aseistus on varmaa ja
ilmatorjuntaa ja droonin torjuntaa varmaan kehitetään koko ajan, että torjuttaisiin öljynjalostamoille, öljynvarastokeskuksien jakeluun ja muihin tällaisiin yksiköihin kohdistuneet iskut. Joten nyt ne vaan yrittää tällaisia kevyttiä tuikkia pikkuhiljaa osoittaa, että hei, me ollaan edelleen mukana, me ollaan edelleen tärkeitä, ei me pelätä teitä ja niin poispäin ja muita. Ja koko ajan niiden talous on vaan tiukalla kummallisessakin päässä. Ja kumpikin ei halua sitä sotkua, koska se sotku olisi niin paha, minkä ne sais sodassa aikaa, että ne itsekin olisi vaan melkein kaatumisvalmiita siinä vaiheessa. Eli tämä on uusi normaali. Katsokaa, miten paljon räjähtelee ja tuhoutuu. Mutta jos niin kauan se on pienellä tasolla, niin se riski isolle sodalle on pienempi. Mutta kannattaa sitten aina käydä vähän tankkaamassa ja päälle siinä jossain vaiheessa. Eiköhän me polttoainetta saada, me saadaan se Venäjälle. Tosin hinta voi kallistua, sitähän Venäjä kai tykkäs. Mutta en tiedä miten käy. Mutta nykyiset pienet kosahtelut ja tankkerin kärryämiset kuuluu kai nyt tuohon asiaan. Tässä kaikki. Jatko.